machinery is not very clear. This is a problem. I can take one view and kind of look. No, you have to walk. Thank you. Yeah.
Hei, voisitteko te heittää vähän kivellä sinne, että ne saisi liikkeelle? No kun on paikalla, enkä... No ne lähtee liikkeelle, kun ne on ihan pieniä, ne on tosi... Mitä ikäisiä ne on? Ah!